Hyvä tulee. Uusi huivi. Uudet kujet. Adult Style. Onks kuuma jo? Ai heti vai? Kokeile. En kokeile. Tossa. No on ihan lämmin. Tuli kuuma. Autsista. Hurraa! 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 Katsotaan mitä Adult Style duunaa. Hyvä huivi. Koha kattele. Koha kattele. What the Jesus? Täällä mitään tyhjiä ole. Kuopion torilla. Käytiin Raksissa perinteisesti. Oli tosi herkullista. Takaa. Kato on hieno. Tästä se on huoli tästä ikkunasta. Noin. Monta kilsaa on mennyt, ei monta.